Arvoisa rouva puhemies, ensi vuoden budjetin laatiminen on haastavaa. Ensi kesän Euroopan parlamentin vaalit tekevät valmisteluun pitkän tauon ja Lissabonin sopimuksen mahdollinen voimaansaattaminen merkitsee sitä, että budjetti valmisteltaisiin eri sääntöjen mukaan kuin mitä sitä toteutettaisiin. Siksi toivotan budjetin yleisesittelijälle herra Surjanille ja herra Mankalle menestystä vaativassa työssä. Arvoisa puhemies, EU-rakennepolitiikka on valtavassa byrokratian kierteessä. Syynä on toivottavan monimutkainen hallinto- ja valvontajärjestelmä, joka on valmis vain 20% sosiaalirahaston ohjelmia ja vain 7% aluekehitysrahaston ohjelmia. Suuria projekteja on valmiina rahoitettavaksi vain 2%. Kuitenkin uutta ohjelmakautta on kulunut jo yli 2 vuotta. Esimerkiksi viime vuonna peruuntui tai siirrettiin yli 2,8 miljardia euroa sitoumuksia ja maksumäärärahoja peruuntui yli 4 miljardia euroa.